tehdään tiemerkintää linjan merkintänä reunaviivaa. Edessä on tiemerkintäauto, joka kertoo sitten tienkäyttäjälle, kuinka tulee tässä yhteydessä toimia. Tässä on, täällä on pumppuja ja kompressoreita ja täällä on vaikka mitä vehkeitä, tietokoneita. Ja aika montaa tavaraa on sovitettu. Hydrauliikka ja paineilmaa, sillä läpäässä toimii nämä vehkeet. Tankkaus käynnissä. Merkintävastaan laitetaan säiliöön. Päästään jatkaa taas kylmästä sen jälkeen. Menee semmonen 15 minuuttia tasan. Miten kuumaa toi aine on, kun toi tankkaus? Se on semmoista 215 asteista. Joo. Keltainen väri on vähän, se on semmonen 195. Joo, niin se on tietysti ero, että värin. Se väripigmentti ei kestä sitä lämpöä niin paljon keltaisen. Nyt mitä tiemerkintämaalin yhteydessä levitetään lasihelmiä tuohon maalin merkintämassan päälle, niin se antaa sen paluheijastavuuden tuolle tiemerkintäviivalle. Ja urakkasopimuksessa meidän laatuvaatimuksissa on tietty paluheijastavuusarvo oltava tuolle viivalle, että se täyttää sen laatuvaatimuksen. Jos tämä laatuvaatimus ei kevään paluheijastavuusmittauksessa täyty, niin ne tieosaviivat sitten uusitaan.